Moro taas. Tehdään tämmönen pikainen video, niin vaihdan nyt ne moottoriöljyt tuohon, kun oli niin harmaat, niin mua vähän vaivaa se, että pitääkö olla huolissaan, koska sehän tarkoittaa, että siellä on ollut vettä. Toisaalta edellistä öljynvaihdosta, että ei mitään hajua, kuinka kauan, montako vuotta vai 10 vuotta, niin vaihdetaan ne. Ja sitten minkä huomasin tuossa viime reissu ihan lopulla, että öljynpaine valo ei minusta syty, kun vääntää virrat päälle, niin sehän olisi pakko saada toimia, että tietää, että onko siellä öljynpaineita. Niin pitää selvittää nämä ennen kuin alkaa niin kuin käyttää oikeasti ja vaihdetaan ne öljynpaine valo ja siitäpä sitä. Ja jos huomaatte, että me kämmää jotakin, niin kertokaa ihmeessä ja muutenkin yritän porista ajatuksia tähän videolle, että miksi teen mitä teen. Ja, mutta tää ei oo mikään ohjevideo, muistakaa se. Mutta ei kai siinä, aletaanpa puuhaa öljyjä koneeseen. Öljyksi valittiin tämmöset, mobiilin Delvakit, 10V30. En tiedä onko hyvä vai eikö ole hyvä. Kuulin kuitenkin, että tämmösiä on paljon käytetty, niin sen takia tämmöset. Paisarista niin me tilasin uuden, ei ole vielä tullut. Suodattimista mä en nyt tiedä, että sainko oikean, mulla on 2, niin katsotaan onko se oikea. Ja eipä muuta, me haen avaimia ja otetaan öljyroppua auki ja aletaan laskea öljypihaan. Niin, ostihan me tämän öljykorkinkin. Mie en ole ihan varma, että käykö se tänne. Näyttäis käy. Niin tämäkin on hyvä, niin saadaan tänne oikea öljykorkki paikalle. Eli tässä on sama kuin tuolla toisella puolella. Jes. Joo, ihan harmaat öljyt. Annetaanpa sen nyt valua siinä. Ja öljy oli tosiaan pahemman näköistä kuin mitä vielä oltiin. Mutta ei se muuta, annetaan valua. Joo, ei hyvälle näytä kyllä. Oi junauta, minkä näköiset öljyt. Niin kuin näitte tuota öljyä, että tuo ei näytä hyvälle, niin päädyin tekemään niin, että huuhellaan tätä vähän tuorella öljyllä ensiksi. Aivan järkyttävää paskaa. Joo, eikä se auta. Tehdään niin, että pannaan uudet öljyt koneeseen. Ja tota
käytetään sitä jonkun aikaa ja vaihdetaan uudet. Eli pakko, kun ei näitä... Ei voi jättää tommosia. Pakko huuhella useampaa otteessa. Kylläpä se kovan nohoja ostaa, niin sen tietää, että siellä voi olla vaikka mitään ylläitä. Jes. Sitten se öljyn suodatin. Tämmönen itse tehty öljyn suodattimen. Katsotaanpa, onko hyvä. Jaha, eikä sitä. Joo, aukastapa tämä öljyn suodatin, jos tämä suustuu lähtee auki. Näin. Kyllähän tämä tätä aukesi. Katsotaanpa, kumpi tähän kuuluu. Itse asiassa kun näitä katsoo, niin nämä pitäisi kaikki käyttää. Laitetaan silloin laitetaan vaikka tämä. Nyt on uusi suodatin paikallaan täytetty öljyä. Otetaanpa tuosta sitten ja mistä äsken pyöräytin, en muistanut kuvata sitä. Öljytikkua. Edelleenkin tuo öljy näyttää tuommoiselta harmahtavalta. Ne varmaan parikin kertaa joutuu vaihtamaan ennen kuin se rauhoittuu. Mutta se on nyt alarajalla, niin lisätäänpä sinne vähän öljyä. Joo, en tiedä. Harmajaa paskaa täynnä, oi vittu. Sitten pitäisi tietenkin katsoa se öljynpainevalo, että miksikä se ei syty. Niin missähän ihmeessä se on täällä. Vai katsotaanpa tuo jäähyttäjänniste ekaan. Onko se minkälaista? Joo, ei tällä kertaa tämä kummempaa ja niinkö tosiaan katsottiin, vaihtiin suodatin, vaihtiin öljyt, öljyt on edelleenkin harmat. Paisari on sillä tilauksessa, jäähytinnesteen määrän, tai kun tuon pakkaskestosuojen katoin, se oli 30. Öljynpainen merkkivaloa ei minusta palaa, mutta se voi olla, että minä en osaa katsoa, tai siis minä en tiedä mikä nuisto on se, mutta kun vääntää virra päälle, niin siinä ei palaa kuin se minusta se laturin merkkivalo. Niin pitää se ohjekirja jostakin löytää ja katsotaan sitten, että oliko se mikään uista. Eli minä en uskalla tällä vielä ajan, niin kun me varmistan, että se on se öljynpaine merkkivalo, niin kuin toimii ja se on oikein. Ja
Sitten vaihdetaan varmaan vielä tällä syksyllä vielä toisen kerran nuo öljy, koska nuo oli aivan harmaajat ja veti sitten toisin sanoen. Mutta feijatte jutut jatkuu jollakin aikavälillä. Ja kommentoika helkkari hienosti, oli tullut tykkäjiä ja tilaajia kanavalle, niin painakaa vaan peukkua ja tilaakkaa, jos vaan mitenkään on mahdollista. Se auttaa niin kuin kanavan laajentumissa aika paljon. Ja jatkossakin olisi tarkoitus tehdä mönkiä, rattoria, lumitöitä ja kaikkea tämmöistä normaalia ihmisten arkielämää. Että ei mitään, kiitos kun katsoit ja hei sokko, hei kun keikkuun.